80. Näin tämä illan toinen koostelähetyksemme alkaa, ja se alkaa komeasti sarjan 81 kiloa loppuottelulla. Tässä Niklas Räsänen Helsingin urheiluseuraa punaisessa otteluasussaan, ja ottelun kehätuomarina Pekka Ruokola Tampereelta, entinen raskaan sarjan Suomen mestari ja olympiaedustaja, katsoo siinä, että Emeli Katajiston kypärä ja vehkeet ovat niin sanotusti asianmukaisessa kunnossa. Emeli Katajisto on Team Londonin veteraanijäsen. Hän on ryhmän vanhin ja kokenein nyrkkeilijä. Otteluja on pari sataa. Hänen vahvuutensa on erittäin hyvä liike. Ja kun saataisiin vielä lisää tuota röyhkeyttä otteluun ja tuo varovaisuus poimittua pois, niin Emeli on ihan kansainvälisen luokan nyrkkeilijä, kuten jo tuossa ennen SM-kisoja hän osoitti Unkarissa erittäin kovassa kansainvälisessä turnauksessa. Hän voitti 3 ottelua ja hävisi sitten Venäjän kakkosmiehelle Nikita Ivanoville. Ja kun sekin ottelu oli hyvä tasoinen, niin Emeli on tällä hetkellä hyvässä iskussa. Eilen semifinaaleissa hän ei oikeastaan vielä halunnut näyttää parastaan, mutta saa nähdä nyt sitten, miten hän ottelee Niklas Räsästä vastaan. Ja Niklas on vasenkätinen, ja se tuo varmasti tähän otteluun hieman uudenlaista sävyä. Kyllä joo, että nyt pitää vähän katsoa tuo kiertosuuntaan. Käsimillä alkuvaa hyökkäykset on merkittävässä roolissa. Takimainen käsi on kummallakin semmoinen käsi, mikä pitäisi sitten, saada sitten hyvin liikenteeseen siitä. Ja Räsänen aloittaa hyvin, 24-vuotias. Hän viime keväänä oli GB-turnauksessa toinen ja viime vuonna SM-kisoissa pronssilla. Ja hän on kehittynyt viime aikoina erittäin hyvin. Otteluita hänellä ei kuitenkaan ole kuin vajaa parikymmentä, ja kuten sanottu, niin Emeli Katajistolla niitä otteluja alkaa olla jo parin sadan puitteissa. Ja Räsänen on aloittanut todella terhakasti ja johtaa 1-0 ottelua, ja Emeli joutuu kyllä pistämään tässä tosissaan. Joskus on sanottu, että Emeli ei ihan kaikkea parastaan pistä likoon silloin, muuta kuin silloin, kun on ihan pakko, ja hän hieman leikittelee vastustajien kanssa, ja siinä taas tuli tuollainen sähäkkä etumainen. Kyllä, ja joo. Mutta vastaan tulee Räsäseltä, hän ei kunnioita yhtään kokeneempaa ja rutinoituneempaa vastustajaa, ja tämä saa tietysti helsinkiläisyleisön heräämään, koska helsinkiläinen nyrkkeilijä tässä pistää turkulaista nyt oikein tosissaan, ja 2-1. Emeli on vähän passiivinen, nyt ei voi muuta sanoa. Jotain pitäisi kehitellä. Ei ollut niinku valmis tuohon Räsäsen hyvään alkuun. Pitää heti olla hereillä, että antoi vähän ilmaisia osumia. Ja viimeinen minuutti sitten ensimmäisestä erästä on takana, ja kyllä tässä hieman yllätyksen makua on. Ensimmäisen erän jälkeen Niklas Räsänen johtaa tätä ottelua 2-1. Kyllä joo. Nyt pitää Emeli kulmauksessa herätä ja Emeli taistelemaan. Että ei voi kyllä antaa yhtään enää ilmaisia pisteitä. Pisteet on kumminkin kortilla. Hyvä paketti, terävämmin kiinni. Ruvetaan vähän haastamaan. Hyvä. Avustajat, kehästä toinen erä. Pekka Ruokola ei vielä anna ottelijoiden lupaa aloittaa iskujen vaihtoa. Nyt kun kello kumahtaa, niin se lupa tulee. Emelin isä aikoinaan työskenteli merillä ja toi pojalleen sieltä nyrkkeilyhanskan ja säkin, ja
9-vuotiaasta lähtien Emil on sitten nyrkkeilyä harrastanut. Moninkertainen Suomen mestari ja arvokisakävijä, mutta tuo menestys on vielä kansainvälisesti häntä kiertänyt. Ja tämä on nyt varmasti viimeinen kerta ja viimeinen mahdollisuus, kun Emilillä on tämän vuoden EM- ja MM-kisat ja sitten se uran odotetuin, sanotaanko nyt sitten, tavoite päästä olympiakisoihin on vielä tämän vuoden tavoitteena ja työssä. Ja nyt Emeli aloittaa sitten tarkasti tämän toisen erän ja ottaa pisteen johdon. Kyllä jo tuossa alussa Emeli oli vähän unessa ja ei ollut oikein valmistua rytmiä. Nyt sitten varmaan kulmassa tuli sellaisia ohjeita, että pitää vähän alkaa tekemään enemmän töitä ja tarkentaa ja terävyyttä. Ja se näköjään toimi heti tuohon alkuun. Kerroit jo tuossa hieman siitä, että olet sparrannut Emelin kanssa ja tunnet hänen ottelutapansa ja tyylinsä hyvinkin omakohtaisesti. Kun te sparraatte, niin mikä on tavallaan se teema, mitä te haette keskenään tai haitte silloin aikanaan, kun sparrasitte? No kyllä, sillä lähdetään niin toteuttaa sitä omaa juttua ja niitä omia vahvuuksia. Tai lähdetään niin nyrkkeilemään niitä omilla vahvuuksilla. Emil oli itse asiassa oli ihan hyvä sparrari, että se on semmoinen tarkka ja tekninen ja suht vaikea Emil osuu. Mutta ainut jos jonkun miinuspuolen, niin vähän lisää lyöntivoimaa kun tulisi, niin sitten varmaan ne kansainväliset matsit kääntyis voitoksi. Tekniikka ja taito ja fysiikkakin on mun mielestä nyt kuntopuolella hyvällä mallilla. Vähän lisää kaatoa noihin lyönteihin, niin hyvä tulee. Nyt Emeli on sitten ottanut tarkasti tämän toisen erän ja 5-2 pistejohtoon hänelle ja ottelu on kääntymässä hänen edukseen. Sinullakin on tässä vajaa viikkoa aikaa sitten siihen elämän suurimpaan otteluun taas kerran. Minkälainen tämä valmistautumisprosessi tämän viimeisen viikon aikana nyt on? No tällä viikolla ei enää tehdä mitään kovempia harjoituksia, pidetään vaan se kunto niin kuin ylhäällä ja vähän todella kevyt treeniä ja pidetään aineenvaihdunta ja reaktiot ja sellainen pieni otteluvire siinä yllä tämän loppuviikon. Ja ei mitään, sitten torstaina punnitus ja sitten aletaan niin latautua niin todenteollisia otteluja. Ja kun näitä amatööri SM-kisoja tässä seuraat, niin on hauska katsoa, miten elät mukana ja tuntuu siltä, että olisit itsekin mielellään tuolla kehässä. No kyllä joo, että ei mulla ole kuin hyviä muistoja täältä. Tämä oli osa mun uraa ja iso osa sitä ja yhtään väheksy tätä aikaa, että jäänyt elämäni lämpimpiä muistoja täältä ja kansainvälisistä kisoista. Tämä on ollut osa mun elämää pitkään aikaa ja mä nautin silloin, kun mä tein tätä hommaa, mutta sitten oli aika siirtyä askel eteenpäin uralla ja luonnolle siirtymäinen ammattilaisuus ja ammattikehät. Ja nyt on sitä aikaa vielä jonkun aikaa ja sitten varmaan ollaan jossain vaiheessa tälläkin junnojen kulmassa ja huutamassa ohjeita ja elämässä vähintäänkin samalla hengellä, mitä itse silloin aikoina eli täällä. Avustaja, kehästä kolmas edellä. Niin kajahtaa tämä tuttuakin tutumpi komento sieltä kuuluttajalta, avustajat kehästä kolmas erä. Ja 3 pistettä on Niklas Räsäsellä kiinni kurottavaa. Ja kun yritin tuossa kuunnella, mitä ohjetta hänelle kehäkulmauksesta annettiin, niin se oli vain, että rohkeasti hakemaan läheltä niitä pisteitä. Mutta eipä Emeli taida päästää kyllä nyt Niklasta tuohon lähelle, vaikka hän kovasti sinne kyllä yrittää. Nyt tuli Emelille 1 piste lisää. Mä en itse nähnyt, mistä se tuli, mutta meinasin juuri kysyä, että mistähän se tuli, mutta ehkä se tuli hieman viiveellä tuohon, jos tuosta edellisestä iskujen vaihdosta. Räsänen haki mennä itsekin hyvin tuossa lähietäisyydellä, että sai ihan hyvinkin osumia tuossa lähellä, mutta tällä kertaa ei saanut pistettä
mikä olisi voinut olla käännekohta tälle ottelulle. Nyt varmaan tulee Emelille yksi lisäpiste. Oli aika hyvän näköiset suorat. Sinne jo seitsemäs tulee. Ja tässä tulee nyt esille se kokemus sitten. Kyllä joo. Ja hyvä vasen koukku. Nyt tulisi varmaan tuli taas yksi piste. Nyt se on 8-3. Täytyy antaa Niklas Räsäselle kyllä täysi tunnustus. Ei hän kyllä periksi anna uutta. Ja siinä tuli nyt se kuuluisa ristiinlyönti sitten molemmilta. Pamaatti pisteet ja vielä on minuutin verran aikaa tässä. Kyllä tämä Räsänä on ihan piristävä yllätys meikäläisellä. Helsingin urheiluseurassa on tehty hyvää työtä, että sieltä tulee aina aikaa jo hyviä iskijöitä. Terveisiä vaan Henkalle sinne, se on tehnyt hyvää duunia siellä, että mullakin oli aikoinaan hyviä treenikavereita sieltä suunnasta. Että onko tässä näkynyt mielestäsi nyt tämä Räsäsen vasenkätisyys jollakin lailla erikoisella tavalla katajiston ottelusta? No ei mun mielestä sen kummemmin muuta kuin, että oikein suoraan jotakinmainen suoraan katajista, se on osunut hyvin kohdilleen, niin kuin vasuri vastaan yleensä osuukin. Et mun mielestä Räsänen ei hirveästi käytä itse niin hyödykseen tuo vasemman vasuriutta, että voisi enemmän tuolla etumaisella kädellä tehdä töitä ja yrittää kiertää katajiston vasemman käden puolelle, että aika suoraan linjalla hän tykkää kulkea eteenpäin. Et yleensä vasurit osaa käyttää hyväkseen sitä kiertosuuntaa, että kierretään oikea käti sen vahvemman käden eli oikean puolelta poispäin. Mut hyvä ottelu oli, että ja näin kumartelee sitten Suomen mestari Emeli Katajisto 10-5 ovat hänen voittopisteensä ja tämä taisi olla 5. tai 6. Suomen mestaruus jo Emelille perätysten. Emeli Katajisto, Suomen mestaruus, piste 10-5. Kyllä vastustaja pisti sut aika tiukoille kuitenkin. No ensimmäinen erä, kaveri oli johdossa yhdellä pisteellä. Ja ei siinä rutiinilla se käännettiin. Kyllä mun oli itse varmaan ollut koko ajan, ettei mitään hätää ollut. Rupesi tekemään töitä, niin kaveri jäi sitten jälkeen. Eli sä luotit todellakin siihen, että fyysisyys ratkaisee sitten? No rutiini lähinnä. Mulla on tässä viimeisen 6 viikon sisällä ollut 8 matsia. Tiukko kevät ollut. Et kyllä tässä näitä otteluita tässä on ollut. Ja kokeneempi kaveri kuin Niku. Että kyllä mä luotin itteeni. Millainen maku kaiken kaikkiaan SM-kisoista jäi? No henkilökohtaisesti niin eilinen semifinaalimatsi oli, ei oikein saanut latausta siihen, mutta finaalissa oli vähän eri meininki. Pystyi rutistamaan vielä vauhtia tuohon loppuun. Ja ihan hyvä fiilis ei varsinkin tästä vikasta matsista. Ja sitten vielä nopeasti, mitkä on tämän loppukauden tavoitteet henkilökohtaisesti? No näyttää keväällä, että mihin pystyy ja siitä sitten on arvokisoja sun muita tulossa, että kiireistä on tulossa. Hyvä tsemppiä, kiitos. Kiitos.